Täällähän on väkeä kuin supermarketissa. Sähän voisit kans mennä sinne eduskuntaan juhlimaan. Mitä sä tarkoitat? Tää ei oo mikään supervankila. Sovitaan, että mä en kuulu tota. Joo. Mä oon ajatellut settää kaakeleita omaan turveammeeseen. Oh, hups. Kato kun lipsaat. On se vaan niin naurettavaa, että meikäläisen pesäpallomailla meni puhki. Siis pesäpallomailla. No herran jumala, eikä nyt yksi vaivainen rikki mennyt maitopurkki vaan niin hirveetä. Niin ja nyt ei oo kysymys eturauhasvaivosta. Varo vaan sinäkin kun pelaamishomoja. Tuommoiset elukat, ne voi saada päänsä perunamuussia. Mitä helvettiä? No ei kai tonne pervojen huoneeseen myötä olla. Kukas luumukiisseli sulla on mukanas? Kristiina, tässä on mun faija, Ismo. Laitela. Ismo Laitela. Mene sinä aikaskuluksi vaikka eduskuntaan. No, se sanotaan nyt oikein turpa kiinni nyt. Niin, mä tulin vaan soittaa Kristiinalle taksiin. Jaa, mutta se meni jo. Käy peremmälle vaan. Tai tapahtuu hirveitä! Ei täällä olla homoja. Vaija hei! Tyttö nyt turpa kiinni. Jos kylpyammeeseen tulisi homoja, niin jää yöksi taalasmaitten poreaaltaasille. Joo, kiitti. Oliks toi veski? No ei. Hei! Ei meillä olla niin ahdasmielisiä. Sähän oot reilulla päällä. Joo. Niin kuin ei omille. Kyllähän sullakin nyt pitää jonkinlaiset rajat olla. Niin kuin mä oon heikompaa sukupuolta. Varmasti. Mutta mitä se sulle kuuluu? Hei, mitä sanoisit, jos mä haluaisin mennä jollekin kundille yöksi? Mutkun! Niin mä tiesin, että suhtaudut siihen noin. Nyt sä pakkaat sun kamasia heti, tai muuten mä en vastaa seurauksista. Täällä sitä taas ollaan. Mä niin toivoin, ettei tänne olisi enää tarvinnut. Hei taas. Hei. Hei, mä ihan oikeesti haluaisin jutella sun kanssa sun kokemuksista. Ja nimettömänä, jos sä haluat. Mitä jos mä haluan? Mietis nyt tarkkaan. Kato, sä saisit mahdollisuuden kertoa oman versiosi. Hei! Mitä mä tohon nyt oikein sanoisin, kun Sulle mitään olutta tarjoilla, sä oot niin sekaisin jo muutenkin. Mitäs nyt sitten, poika? Kalja tänne ja heti. Hei, jos sä et palvele mua sun kaupassa, niin mä en palvele sua mun kahvilassa, eikö se ole reilu peli? Poika. Ihan rennosti! Ja turpa kiinni nyt! Aki, sä voisit mennä ulos. Voi helvetti! No mä vetää vaikka yhden röökin. Joo, vedä vaikka koko toppa. Ei ku... Hei. Pidä nyt vaan kunnolla vapaata. Mitä vapaata? Sä karkotat kaikki asiakkaat ja se ei ole hyvä sulle, eikä mulle, eikä tälle bisnekselle. Sille Aki Nikkiselle pitäisi kyllä tehdä turvekiisseliä ja osterisoppa. No Ismo, hei. No nykyään kadut on täynnä hyvän tuulen teetä. Niin on, ja nyt siellä on vielä murhaajiakin. Koko ajan saa pelätä perheensä puolesta. Mahtaako sulle pesäpallomailla olla tuttu?